Minäkin olin paikalla. Ja minä muistan. Hommahan meni näin. Tässä on Jussi, joka huusi ihme pervo, mikä pelästytti Juopu, joka kouresi vahingossa tissiä, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hieno neiti, joka halusi tarjota kaikille, mikä portsari käsitti väärin ja tökkäsi tissiä. ihme pervo. Hanuristi! Ei tässä on nyt mitään järkeä. Siis tuo portsari puristaa tyttöä tissistä ja sitten tämä... Tässä on viina, josta juoppo juopui liikaa ja tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta. Sitten vielä tämä puukko, vaikka tämä onkin tämmönen muovikeklu, niin kyllä tämä pikkuhiljaa alkaa sattumaan itse kutakin, kun ruvetaan tässä tökkimään näitä. Minä haluaisin tähän niinku semmosen explanationin ihan piakkoin, että minä en muuten jatka tätä ollenkaan. Hei, saaks ehdottaa? Kato, mä oon ihan